Hello. Nathan. Sorry to keep you waiting. My editor. Where were we? Hey, you were asking about the guy, the one that went back there, the guy that, Ah, that's right. And did you know him well? No, not really. He worked maintenance on our trucks. He was employed by IDAP? No, nothing like that. I mean, he just helped us out a few times. Off the book stuff. Guy was a local mechanic. Family business type thing, you know? I see. He had a place on the edge of town, not far from our setup. We chat from time to time. He's a nice guy, friendly. And do you know where he was going that day? To the church. He was going to church? No, don't get me wrong. I mean, that place had been abandoned for almost a year. But he was looking for his brother. At the church? Yeah, there'd been reports of, pretty brutal firefight up there. He'd heard his brother might have been caught up in it. Sure, but... And I'm not quite clear on this. Was his brother still alive? Honestly, I don't know. I don't think he knew either. Seems like he was on his way to find out. So, his brother, he was in the army? Yes and no. It's complicated. You gotta remember it was pretty chaotic back then. Of course. Okay, let's back up a bit. Sure. What complicated the situation? Just the history of it all. His brother had been a recruit in the Altus Armed Forces, boot camp, basic training, you know? Well, this is back when NATO was still keeping the peace. But after U.S. forces pulled out, apparently he deserted. Do you know why? No, just... I know they argued a lot about it. Ai saatana. Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa Arma kolmosen pariin tänä päivänä. Justiin nyt sattuu olla Arma kolmonen ja kaikki DLC:t, niin todella törkiän kovahan alennukseen, niin ostin sitten tosiaan niin Ultimate-version, maksoo kaiken kaikkiaan 21 euroa vai mitä maksoo, niin. Tänä päivänä tehdään Laws of Warista ensimmäinen tehtävä. Laws of War lisäosasta. Ja en tiedä minkälainen tehtävä on, mutta aihe on niin kuin mielenkiintoinen. Tää on vähän niin kuin enemmänkin semmoista niin kuin rauhanturvaushommaa, YMS, miinojen purkua ja jotakin tämmöistä mä ymmärsin, että jota tässä olisi, niin tänä päivänä on tällainen video vuorossa. Kai tohon pitää vastata. Catherine Bishop calling. Hello, Pete speaking. Hey, sorry about that. Call must have dropped. The network out here is garbage. No problem. It's understandable. Are you still driving? Yeah, we're not at the town yet. Hold on a sec. Andy, we're almost there. We're, a little ways out. Oh, and we need to make one quick stop, too. Tässä on ihan mielenkiintoinen tää storyline, tää alaku. Civilian casualty like that, particularly in the church. I guess it kind of refocused our attention here. Had IDAP been particularly active in the area? Yeah. I mean, our project had a handful of camps spread across the country. But yeah, I was in the town itself for a few months. It's all different now. How so? Well, for one thing, IDAP used to be based right in the heart of Rio Castro. Of course, this was all pre-war. I remember, at that time, the local military maintained a checkpoint on the outskirts of town. That was understandable. I mean, the whole area was a kind of Wild West.
Big mashup of civilian and guerrilla infrastructure. Disaster waiting to happen, really. I don't know. It's strange to see our camp based there now. Hey, sorry about the holdup. We're on the way now. All right, thanks, Andy. So, what's your role there today? Now? In general, but for a losing vague. There was a lot of damage. My dad fills the gap. Drinking water, basic medicine, post-war cleanup. And on the ground, how does that translate to your work? It's a mixed bag. Like today, part demining, part unexploded ordnance disposal. Sure. Heads up, Mac. Almost there. Got it. I'm sorry about that. We're arriving now. Give me a sec. Aha. Mitäs nyt tapahtuu? International AID project. All right, Mac. That's your stuff all laid out here. Hold on just a sec, Kate. I need to get set up. Take your time. Okay. Siitä kamat. All right, then. You got everything? Check roads for a mile. You remember how to switch it on, right? En todellakaan tiedä, miten laitetaan. Use ruotsalainen O. Mine detector. Careful approach to look and identify unknown mines using T. Okei. Katsotaan. Mulla ei ole siis mitään muuta mahdollisuus käyttää muuta kuin mine detectoria. Okei, katsotaanpas mitä mine detector sanoo. Onko täällä joku miina? Tuleeko se tässä jossain? Eikö, tuolla on sitten seuraava piste. Okei, täällä. Hey, sorry, I forgot to mention. The demining toolkit, totally forgot to pack it up this morning. That's no big deal. We're just locating the mines for now. Just keep me posted. Are you free to talk, Nathan? Sure. For now, I'm just sweeping the road for mines, getting a lay of the land, you know. The detector lets us see what we're doing. Tässä on aika paljonkin miinoja, jos nämä kaikki punaiset on miinoja. Sehän käski niin kuin T:tä painaa. Niin mä makaan mahallani jo sen miinan päällä. Question. What happens when you do find an airmine? Ordinarily we disarm it, but today, small oversight, we haven't got all our gear right now. Oh, it's on the way, I hope. Yeah, it's all good. Ja pitääkö mun vaan paikallistaa noi miinat? Okei. Okay. Ja ilmeisesti joo, mun pitää vaan paikallistaa nämä miinat. Oh shit! Se lähti vauhdilla vittu. Vittu tää ukko juoksee niin helvetin lujaa, mistä tää hiipii? Joo, otetaanpa uudestaan. Joo, mä osaan tällä kertaa. Tunnu missä. All right then. You got everything? Detector working. Ruotsalainen ooja. Vittu, kun se on vähän niin kuin... Yeah, I got it. No tosta kävelee. Thanks. So for now I'll just make a note of where the mines are. Yeah. Take it slow, Mac. We'll let the Bobcat do the heavy lifting later. Niinhän se sanoikin, että hommaavat Bobcatin tänne. Mitä? Nyt kyllä räjähtelee vähän niinku turhaan aggressiivisesti. Otetaan se. Mitä mä tällä kypärällä teen? Miina vie jalat kuitenkin. Mähän sillä on mitään merkitystä. Juostaa sun teka tänne. Yeah, I got it, Annie. Man, you're all set.
Thanks. Ah, on se päällä. So for now I'll just make a note of where the mines are. Yeah. Take it slow, Mac. We'll let the Bobcat do the heavy lifting later. Hey, sorry. I forgot to mention. Ai, siinä oli toinenkin miina. No, eihän minä tuota niin jumalata huomannut. Mä vain... We're just locating the mines for now. Just... Meni sillai... Vähän niinku vauhdilla tuosta. Sure. For now I'm just sweeping the road from mines, getting lay of the land. Okei. Siinä on miina. Onko tuo miina? On. Okei, siis todella vaikea tehtävä. Niin kuin siis sillä, että ensimmäinen tehtävä, mihin pääsee niin kuin tekemään jotakin. Ja mä oon kuollut jo ties kuinka monta kertaa. Hold on just a sec, Kate. I need to get set up. Jotenkin tuntuu, että onko täällä ukolla vähän helvetin, niin se on hitboxi tai jotakin muuta vastaavaa, kun ottaa noin miinat vähän niinku... Luulis, että niinku miinan päälle pitää niinku astua. Thanks. Mutta... So for now I'll just make a note of where the mines are. Yeah. Take it slow, Mac. We'll let the Bobcat do the heavy lifting later. Mutta ilmeisesti... I forgot to mention the demining toolkit. Totally forgot to pack it up this morning. Okay. That's no big deal. We're just locating the mines for now. Just keep me posted. Sitten on tuo paska miina. Sure. For now I'm just sweeping the road from mines, getting a lay of the land, you know. Onko tuos miina? The detector lets us see what we're dealing with here. I can work and chat. Miina, tässä on miina. Jeesus, kun lähellä. Okei. Tota niin. Nyt pitää pikkusen miettiä, mistä kautta mä pääsen menemään niinku noista miinoista ohitte, koska tuolla takanakin on miina. Question. What happens when you do find a landmine? Ordinarily we disarm it, but today small oversight, and we haven't got all our gear right now. Oh, it's on the way, I hope. Yeah, it's all good. Okay, sitten tuossa, onko se nyt se tien toisella puolella pitäisi olla miina? Ei, kun tuoskin on miina. Joo. Jossain tässä on. Mä näen tuolla kyllä yhden miinan, mutta... Musta tuntuu, että tämä on jossain vielä lähempänä. Tuolla. Yes. So, is the war now over? Sitten mihin se on nyt se, minkä mä jo näin? Yeah, I guess so. Now I'm almost entirely focused on EOD and UXO. Sitten sen jossain lähellä pitäisi olla, olla toinen. Onko se tuolla? On. Okei. Sitten saadaan mennä vähän eteenpäin. Tuolta löytyy miina. Tuossa on kaksi miinaa vierekkäin. Jeesus, kun oli lähellä. How many minefields are you facing an artist? Now we know of. Okei, okay, olisiko tässä nyt kaikki? Jeesus, mikä läjä miinoja. Onhan tuolla vielä. Tai uskoisin, että tuossakin on miina. Onhan tuossa. Tuossa on miina. Montakahan miinaa tästä on niinku pakko löytää. Tuolta löytyy miina. Jossain tuossa. Tuossa näkyy. Ah. Hiiren toisella napilla pystyy näköiset zoomaamaan, enpä tiedä. Nyt tiiän.
Tuolta löytyy. Olisiko täällä vielä? Täältä löytyy jostakin. Minkä näköisiä? Tässä pitäisi olla ihan jossain vieressä. Tuossa. Haha! Sitten vielä toinen. Täytyy sanoa, että en kyllä tiedä yhtään. Jossain tässä on miina, mutta... Eikö, onko se tuossa vieressä? En näe kyllä. Vittu, mitä heinikkua. Vähän hirvittää. Tuolla. Tuolla on seuraava alue. Ne on löydetty. Mennään tänne. Yksi, toinen. Kolmas. Neljäs. Tässä ei olekaan nyt miinoja sitten ollut ilmeisesti sivuilla ollenkaan. Ja ainakaan toi detektori on ilmoittanut mitään noista. Andy, I'm at the barricade. No niin, that's complete. Yeah, that's what we thought. Doesn't it so easy? Find all explosives. Nice. Aluksi vähän otti hietahan, mutta kyllä se siitä. Olisiko uutta täskiä vai mikä on homman nimi? Tää kun mennä takaisin sitten. En mä tuonnekaan pääse mihinkään. Tuolta saat taas päästä, mutta... Kokeillaan mennä takaisin katsomaan, mikä siellä on homman nimi. Tasks. Find all explosives. Poke around, get rid of all the bad stuff. ERW, explosive remnants of war. Niin, find all. Sitä ei ole nyt. Nyt joku, jostain puuttuu joku miina, mitä ei ole löydetty. Aika sellainen vauhdilla vaan. Mennään. Find all explosives. Mistä mä löydän vielä lisää? Koska missään ei olevan mitään lisää. Kai täällä miinojen seas voi juoksujalkaa mennä, eikä se
Mediterranean sun, my ass. I ought to be drinking fucking Mai Tais in the Pacific. I ain't losing a limb just so some Latin sipping fucking... Onko täällä jotain uusia työkaluja, millä voi löytää jotain uutta? Ei. What the fuck? Yksi mind detector on. Mutta mä oon nyt mielestäni kaikki miinat kyllä löytänyt, eli täällä kyllä näytää enempää niin kuin olevan. Jos ei täällä sitten jossain oo vielä. Nyt löytyy. Löytyy vielä itse asiassa kaksikin. Mihin tämä toinen miina vain on? Tämä ensimmäinen. Pitäisi olla itse asiassa jossain todella lähelläkin. Kaiken järjen mukaan tuossa. Sitten täältä pitäisi löytyä seuraava. Miina helvetissä se on? Okei, se oli erittäin lähellä. Sittenkin savein tähän, joo. Elikkä... niitä miinoja on nyt sitten vielä täällä jossain. Oli kyllä vähän petollinen se miina, kun ei... siis tosi vaikea niin kuin löytää. Noniin, täällä jossain on kaksikin miinaa. Houtus puskas. Tuossa on yksi. Ja sen... tuossa. Vittu, ei tuota voi huomata. Tuon huomaa kyllä. Sitten, mihin se toinen on? Siinä. Jeesus. Vittu, että tää on niin miinoitettu tämä alue, jotta... tää on oikein miinamutka. Sieltä löytyy niin kuin 4, sitten vielä pitäisi löytää lisää. Tähän saatais oikein huolella nyt ravata edes takaisin. Tuoltahan mä kiersin, sieltä mä en löytänyt enää yhtäkään.
joten tämä on sitten vähän sellaista seutua, että täältä saattaa löytyä lisääkin. Mutta siis pitääkö mun koko tältä alueelta etsiä kaikki miinat? What do you hope to achieve in the town? What's your end goal? You know, poke around, get rid of all the bad stuff, ERW, explosive remnants of war. In Oreo Castro, that'll be landmines and some leftover ordnance. Pitääkö mun yrittää päästä tuonne kylähän sitten jotenkin vai? Vai mikä on homman nimi? Tulee nimittäin pitkä tehtävä. Jos mun pitää täältä kylästä ruveta miinoja etsimään, vittu pitää. Tuolla näkyy. Camp used to be. Anything left? Not much. Tuolla on miina. Äänistä päätellen johonakin. Mutta ei siltikään. Remember the town? You mean before it was destroyed? Vividly. Tässä saisi olla tota niin. Vähän pitempi toi. Tuosta löytyy yksi. Se on vähän pitempi toi kantomatka tuolle, kun toi 15 metriä, se on aika auttavan pieni. Tuolla on jotakin 50 metriä. Wow. Tuosta löytyy yksi. Missä vitussa se on? Se on jossain tässä todella lähellä. Ja mä sitä löydän. Minä helvetissä se voi olla? On se tossa. Ha! Niin, mikä tää oli? Start-skenaario. Elikkä tähän ilmeisesti piti mennä. It was NATO that helped bring him in. Actually, it was one hell of a supply drop. Okei. Se oli siinä. Ensimmäinen tehtävä. Wow. Ihan mielenkiintoinen. Tuommoinen aika vaikea, aika hankala. Suomeksi sanottuna. He may as well have. No, he went along with some new recruits, local bunch. It was his job to show them the ropes. So, the supply drop, this was when exactly?
Right around the time we saw the ceasefire starting to break down. Must be more than a year ago now. So, at that time, your camp was in the center of town? Yeah, things were getting pretty desperate, though. I remember, we hadn't been resupplied in months. No food, water, medicine. We were used to issues with logistics, but I don't know, in the end it got so bad U.S. forces prepared an airdrop. Not an easy task, considering, but those crates, they really were life and death. That's why we needed somebody on the ground. Someone to make sure they came down okay. And who was that? Okei. Meikäläinen kiittää tässä kohtaa. Charging battery. No, sano sinä ensiksi. Niin, meikäläinen kiittää tässä kohtaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa Arma kolmosta. Mikäli teitä kiinnostaa nähdä seuraava mission, missä pitää lähteä hakemaan jotain suplihommaa, eli tämä, mikä tässä nyt justiin pyörii, ja yleensäkin Arma-videoita, niin laittakaa ihmeessä kommenttia sekä peukkua, koska on periaatteessa ultimate versio, niin kaikkia pystyy pelaamaan. Meikäläinen kiittää kuittaa. Moi moi!